Kello on vartin yli 7 ja suoraa sängystä aloitan tämän vlogin. Hei sulla. Mä ajattelin, että mun on parempi nyt muistin aikana kertoa, jos joku miettii, että miten se Rasmus nyt nukkuu, kun mä viime videon kummalla mulla oli siis tuolla. Viime vlogin lopetin siihen, että mä kerroin, kun Rasmus oli nukkunut niin paljon paikkareita eilen, ja sitten, että mua vähän jännitti, että herätäänkö meillä nyt 5 sitten tänään, niin ei herätty. Rasmus nukkuu edelleen. Nyt mä mäkkiä käväseen aamupesulle, ja sitten mä menen kahtoon, että joko se Rasmus sieltä heräsi. Mä olisin sitten herännyt jo 6 aikaa, vähän 6 jälkeen, kun Petri kun lähtee töihin, niin mä yleensä aina siihen sitten herään. Tervetuloa mukaan mun päivään. Niin, kello on 7:55 ja nyt kuuluu jotain ääniä tuolta. Aivan mahtava elimä taas. Me lähdettiin koko porukalla miinus Petri tietysti, kun Petri on töissä, niin käveltiin tähän kaupunkiin tai kaupungin laitamille, voisiko sanoa paremminkin, ja tultiin katsoa sorsia, mutta en mihin sorsat oli mennyt johonkin piiloon. Ja nyt kävelään käymään tässä Hollihan puistossa ja sitten mä mietin, että olisiko tämä jostain hakee lämmintä juotavaa ja jotain pientä syötävää. Aivan mahtava elimä. Ihan. No. Rasmus nukahti, niin me tultiin tähän kahville. No. No näyttää modolta. Ja 2 tuntia myöhemmin herätty. Kiitos tyhjää tiskikonetta tuolla. Herätty päikkäreiltä. Minä ja Ratse nukuttiin päikkärit. Ja eiliseen poiketen, siis Rasmus on nukkunut eilen tyyliin 6 tuntia. Ja sit se nukkui vielä yön niin 7-8. Hieman reissuväsymystä havaittavissa ja mäkin nukuin nyt päikkärit. Ja nyt meillä on täällä välipalaa hetki. Tytöt syö tämmösiä välipalaa tämmösiä puuroja ja sitten Nellalle teen vielä paahtista ja itselleni keitin. Ai, halusitko sääkin? Joo. Ai jaa. Niin, aletaan sitten kattoon, alkaa miesten viestihiihto. Rasse heräs kyllä niin kesken unien ihan hirveä, kun yleensä kun Rasmus herää päikkäreiltä, niin se herää silleen hyvän tuulisena. Mutta nyt kun heräs, niin oli kyllä heti niin kärtyneen pikkukarhu, että nyt äkkiä välipalaa ja kahvia, niin kerkee kattoon tuo hiihto. Se on vielä 10 minuuttia. Hyvä, katokko menee lujaa. Ai että. Kova
Olipa tasasta! Oi, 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 oi! Nyt koette kaaju. Nyt alkaa kaatu. Minkä valtuuksen sai? Se, kun tää on perinteisen hiihto, niin pitää mennä perinteisen tyyliin, niin se oli mennyt varmaan luistelutyyliä jossain. Niin se sai suullisen varoituksen semmoiselta tuomarilta. Ei tullut Suomeen mitalia. Me Kiian kanssa jännähtiin kyllä. Ai että eläydyt. Ja se on hauska, kun sä alat seuraamaan tota hiihtoa. Niin sitten väkisinkin sulla alkaa pää menee siinä samassa tahissa, kun ne hiihtäjät hiihtää, niin sä yrität niinkö hiihtää, että no niin, hiiä, hiiä. Kello on 5:30 ja mä kävin äsken viemässä tytöt tonne mun porukalle. Me meni yökylään. Me ollaan Petri ja Rassen kanssa kolmistaan kotona. Ja ajoin tähän lähikaupan pihaan, mä ajattelin käydä hakemaan, niin siis meillä on jääkaappi aivan tyhjä. Niin käyn nyt hakeutaan iltapalavärkkiä, aamupalavärkkiä, Rasselle ruokavärkkiä. Ja sitten voisi ehkä jotain pientä herkkua nyt, kun ollaan kaksin kotona Rassen kanssa. Kun ne happi hyppöli vielä tässä takametsässä. Hei, älä syö! Onpa ihana ilma, mutta mä en tiedä, että minkä takia on hanska ja mulla sormet ihan jäässä. Hyvä minä. Mä eilen ajattelin, että joo, vitsi, mitähän me tehtäis tänään Petrin kanssa, että pitäisikö vaikka katsoa elokuvaa ja tehdä jotain hyvää ruokaa ja vähän tämmöstä niinku romanttista illanviettoa kahdestaan, niin mulla on nyt semmonen olo, että vois mennä vaikka nukkumaan. No, ostin mä Minttu Krokantti suklaalevyn kaupasta ja sitten valkohomejuustoa. Mitä sä touhaat? Ja sitten ollaan jo seuraavassa päivässä. Kello on jo 12:30 ja täällä on jo täystohina päällä ja tytökin on tullut jo kotia. Ja meidän eilinen ilta meni todellakin noin, mihin toi edellinen klippi päättyi, että me Mattin sohovalla. Petri katsoi jääkiekkoa, tuli Hermeksen peli, niin se katsoi sitä TV:stä ja mä katsoin Netflixiä ja pötköttelin sohovalla koko illan ja sitten vaan iltapesuille ja suoraan nukkumaan. Oikein tää tämmönen illanviettotyyli sopii meille molemmille kyllä just nyt. Huomaa, että ollut ton niinku reissun jälkeen niin kyllä semmonen niinku vähän voipunut olo, kun siellä tuli touhuttua kuitenkin joka päivä kaiken näköistä. Niin. No joo, mutta nyt mä viimeistelen tämän vlogin, laitan YouTubeen ja aloitellaan seuraavaa päivää. Kiitti kun katsoit tämän vlogin, nähdään taas, moikka!